Onneksi olkoon. Sun pikku Juones onnistuu oikein hyvin. Anteeksi. Daniel tosiaan luulee, että mä oon kaatanut Jutan. Luulee tai tietää. Et sä ymmärrä, että tollanen on vaarallista. Jutta on muutenkin sairas ihminen. Juu, ja sä niin hirveästi haluaisit päästä hoitamaan. Jos vaikka Daniel vähän kiinnostus. Mä puhun nyt Jutasta, en Danielista. Totta kai. Jos sä noin hirveän yksinäinen, niin miksi et laita jotain treffi-ilmoitusta? Vaikka talonmiesten kerholehteen. Hei, mä en edes ole talonmies. Kaikkihan me tullaan vanhempiimme kerran moukka, aina moukka. Ja väkivaltainenkin vielä. Lisääpä toi siihen ilmoitukseen, sehän on ihan varma tärppi teidän piireissä. Sano yksikin asia, missä sinä ja sun piirissä on mukaan parempia kuin mä! Yksi. Sivistys. Perinteet. Kyky tasapainoisiin ihmissuhteisiin ja parisuhteeseen. Ymmärrät varmaan, mitä mä tarkoitan. En ymmärrä. Mä oon kato niin sivistymätön. Camilla. Hei, nouse ylös nyt. Camilla, hei! Camilla! Camilla. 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 Äiti, avaa äkkiä! Mikä sulla on hätä? Herranen aika. Soita ambulanssi nopeasti! Soita ambulanssi nopeasti! Sano nyt, miten kävi? Camilla putos tuosta. Oi hyvän tähen. Ei sitä nyt tähän voi jättää kannetaan se meidän sohvalle. No. Hei, mitä täällä on tapahtunut? Camilla putos! Älkää vaan koskeko siihen. Miten korkealta se putosi? Tosta. Ambulanssi on nyt tulossa. Kai se selviää. Peruselintoiminnot on ihan kunnossa. Täytyy vaan toivoa, ettei silloin nikama murtu.